Mona, pitäisikö saada toinen uuden vuoden nakki? Nakithan kuuluu kuulemma uuteen vuoteen. Nakit kuuluu uuteen vuoteen. Onko niin hyvää, pitäisi saada uuden vuoden nakki? Otetaan, katsotaan, miten se menee. Anko maistuuko noin hyvälle? Uuden vuoden nakit. Juu. On keitettyjä nakkeja. Ei anneta paljon, mutta tää on nyt toka. Ai, nyt menee sormetkin. Ui, meni isompi pala. Isompi pala. Itse kun ne hotkit, onko noin hyvää? En tiedä, onko tää hyvä juttu nyt. Mutta nyt jäin uuden vuoden kunniaksi. Mies vähän tonnemmaksi, kauemmaksi vähän syömme. No siinä menee pikkunen vetää, koko naki. No, menee munkin nakit kohta. Munkin nakit menee kohta. Ei, ei, ei. Noin, hyvä. Älä hotki noin kamalasti. Tääs meni, toinen nakki meni. Ai, ai, ai. No niin, Mona. Ensimmäinen uusi vuosi. Hyvää uutta vuotta. Kohta alkaa se kamala pauke tuolla. Se on sun ensimmäinen tulikaste. Miten sä kestät sen? Et sitten kohta sä et enää mekkä ulos tekee tarpeita, kun sieltä alkaa se jytke ja välähdykset. Mutta eiköhän me jotenkin selvitä. Pistetään radio tuolta vähän kovemmalle. Radio vähän kovemmalle sitten. Niin, juu. Minä en pistä mitään paukkuja ilmoille tänä vuonna olleskaan. Mä teen vaan uuden vuoden tinat ja siinä pitää olla varovainen kanssa. Sitten sä et saa olla siinä lähellä hyppimässä. Ettei vaan roiskahda noille kauniille kasvoille. Niin, ne on harjattukin tänään sut. Niin, hyvä. Uulta pieni. Hyvää uutta vuotta, tästä jatketaan. No niin. Kaikille muillekin hyvää ja uutta vuotta, ketkä katsotte. Niin. Noin pitää nuolla eikä purra. Hyvää. Juh. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin vuotta 2016 kohti. Hei hei.